Hello guys, Cuba Queen here, and I have to say sorry for the weird glitch. So, welcome. Today I'm gonna be reacting to Sushi Paska Tuba Kira Vin Alkioleski Sosi, uploaded by Cube Duke. This is a second Cuba Queen react to Malot Pansia Tuba Paska. Now let's begin in 3, 2, 1, action! Lääkärinä minun on katsottava, ettei hän vilustu. Ilta saapuu hiljaa. Isäsi on ollut poissa monta päivää eneltä. Rauhanomainen rinnakkain. Missä on tyttäreni? Se on räjäyttänyt itsensä dynamiitilla. From the makers of Paska Vilkaisen Boris Pepistä. Torpedo tulee! Joo. Kompaa päätä seurataan. Ahteria! Alright guys, thanks for watching this reaction. Check the video shown link in the description. This is me signing up today. So yeah, goodbye!